Netissähän on nyt levinnyt se kutsumua kampanja, mikä vittu se onkaan, niin minun mielipide tämmöiseen näihin kiusaamisjuttuun on semmonen, että melko monestihan se on sillä, että nytkin jos ottaa ihmistä kiusattaa, missä sitä kiusataan, koulussa tai missä tahansa, niin melko monesti siinä on yksi isompi porukka, joka kiusaa yhtä. Näin se yleensä männö. Se männö on harvoin niin, että sillä yksi ihminen kiusaa yhtä. Niin minun neuvo on se, että sitä pieää pukaria, kuka siinä on siinä porukassa se pieäjehu, niin sitä vaan halolla piehän tai ihan millä tahansa. Niin pejättä vasta kupolli. Vasta palloon vaan niin paljon kuin lähtee. Mielestäni loppuu kiusaamiset siihen päivään. Tai sitten sillä kun yksin niin, että jossain, niin heillä tuota turppan tai jollain piehän vaan, niin loppuu ne kiusaamiset loppuu siihen päivään. Ei niihin harvo aattaa mitkä puheet ja lässytykset ja tämmöiset, että ne jatkaa sitä ja minä olen nähnyt, kun minä muistan kouluajalta, niin minä näen yhtä poikkoa, niin kiusas sitä koko ala-astetta lähtien ja yläasteelle ja räkyttivät ja näin, niin ja ei niihin kiusaamishommaan ei mitkä puheet auta, että väkivaltahan ei ole, eihän väkivalta ole hyvä, mutta kyllä minun mielestä tämmöisiä tappauksia, niin turppaan niitä pitää, turppaan vaan. Kyllä ne on se ansainnut semmoset, jotka porukalla kiusaa ja tuolla ja noin, niin nyrkillä nuhammaa vaan. Se on minun neuvo. Niin hirveä yllätys, kun se yhtä äkkiä se kiusattu vettäkin sen nyrkin nuhamma, niin se on niinku surprise siinä vaiheessa. Onhan minä tästä joskus maininnutkin, kun itsekin kun minä yläasteella olin, niin siinä yritti, painosanalla yritti yläluokkalaiset, niin räkyttää mulla. Sitten se kerran se yksi piäpukari siitä porukasta, kuka aina kulki räkyttämässä, niin minä näin sitä, kun minä tulin liikuntatunnilta. Liikuntatunnilta tuli ja se käveli vastaan, niin mulla oli sähly maalla kädessä silloin, niin minä vedin niin paljon kuin lähti sitä sähdönmaisesti kupolli, ihan vastapalloista. Lapaa lenti sitä maanasta, katkesi lapaakin ja vasta kupolliin vedin sitä, niin itkupa tuli kuule pojalle. Lopulta se kääntyi niin, että minä olin se syyllinen ja minä sain jälkeistunto ja ties mitä ja minusta tuli se syyppiä ja nämä räkyttiät, niin ne ei ollut tehnyt mitään. Minä voisin vaikka johonkin kouluun tulla luennon pitämään tästä, että miten loppuu kiusaaminen. Sitten jos minä niin jos tulisin johonkin kouluun pitämään tällä niin kiusaamista, niin nyt kun olisi kaikki oppilaat siellä salissa, niin ensin minä kysyisin, että ketä on kiusattu, sitten kun nostaisi kään pysty. Minä kuhtuisin sinne eteen sen, ketä on kiusattu. Sitten minä sanoisin, että näytäpäs kuka on sinua kiusannut tiedä. Sitten sieltä, se näyttää siltä sen kiusaamista, kun tuttaisiin kiusaajakin siihen, kun sitä kysytään sitä, mistä on vittua sinut kiusannut sitä? Nyt on patu otettava päiväunet. Alkaa riivoamaan. Nyt alkaa pottua riivoamaan. Se on torstaipäivä ja torstaipäivä lähdetään postossa vittu. Aurinko paistaa. Laitetaan lasit päähän. Lasit päähän. Melko hyviä ilmojahan tuu vieläkin pitää, vaikka alkaa syksy. Syksy jo olla pitkällä. Minä mietin sitä, kun smokkahonta saa osaa monella, koska kielellä se osaisi puhua. 10 vaan millä, mutta minä osson nuolla klitorista 10 eri tavalla. Harmi, kun siitä ei pysty videota tekemään. Minä osson painonestosta klitorista 10 eri tavalla. Eri tekniikoilla sitä pystyy kielellä nuolemaan huulilla. Ja sieltä vaikka miten. Kieleni on kuin pikku kaivinkone, kun se seikkailee häpyhulten välissä. Nyt se epäastakkaan sitä aurinkoa ennen. Saatana. Nyt se tuos häikäsee tuo aurinko. Voi vittu nyt tämän aurinkon kanssa perkelee. Helvetin aurinko, saatana. Koitan nyt piettiä, että ootko sinä siellä pilvissä vai missä sinä oot. Kerran muuten yhtä akku, niin känni päässä, niitä enhän minä tiennyt, mutta minä
minä olin ollut vissiin niin kännissä, että minä olin erehtynyt reiästä, niin persen reikä oli nussinut tänne. Se akka huuti kerran, kun minä torilla kävelin, niin tää siellä huuti tori toisella puolella. Päässä huuti, että Jouko, sinä veit minulta neitsyyden persereijän kautta. Minä sitten lähemmäs pesistä, niin minä kysyin, että jaa, niinkin se onnistuu, että senkä pystyy sen neitsyyden viemään sitä peräreijän kautta. Ilmeisesti. Minnekä minä on menossa? Vittu, kun tiedän itekään. Minunhan piti mennä postiin, niin mitä vittua minä nyt tuonne olin menossa. Torilla saatana tien. Tuonne oli ajamassa parkkin perille, kun piti tänne kaikki. Oli sieltä postia näköjään tullut tuossa. Jäähän vähän tuossa kaapassa samalla. Ja kyllä minä otan tuota juhlamokka, tumma paahto. Katsotaan, mitä postia sieltä on tullut. No tuosko mulle tuli tulitikkuja? Tulitikkuja tuli tuos. Hiluja. Toinen hilu tipahti tuonne jonnekin, en tiedä minne. Sitten on kirje. Oot paras, on seurannut sua nyt suunnilleen 3 kuukautta. Oot kyllä kingi. Sun jutulle saa aina naurua. Onko sulla vielä niitä linnunpoikasi? Terveisin Iiro Savella. PS saa näyttää videoilla laita tarroja tulee. Ei tarvii laittaa kun vaan 1 tai 2 tarroa. Semmosen on Iiro laittanut. Tiellekin on hiluja, 1 000 000 alaku. Tuossa on... Siinä on kirjekuori. Krihlätettä niitä tarroja ja... Maropottu saa näyttää videolla. En löytänyt muuta paperia enkä halunnut hienoa mainosta roskia heittää, niin ajattelin kirjoittaa tähän. Oot paras lukaja. Ja ensimmäinen, jolle laitan fanipostia, jatka samaan malliin. Ystävällisin terveisin Teli. Preeko on parasta. Preeko on persereijästä, sanon minä. Tuossa on tuommoinen mainos. Tulee jakamaan meille mainoksen. En vitussa tule jakamaan teille vitun paskamainoksia. Suomen suora mainonta. Suomen paskamainonta. Jaa mainoksia vittu palakalla jo. Jaa mainoksia banaanipalakalla. Vittu. No. Mitäs sattu koiraa? No ei mitään. Jo, postia oli lukemassa just. Nyt minä lähden helvettiin teille. Älä nyt. Onko tarroja? Ei, mulla on mukana niitä. No voi paska. Minäkin olisin halunnut tarroja. Korolla olisi läntätty vielä viimeisen kerran. Sua ottaa työni tästä joskus. Jee. Yeah. Mutta nähdään. Joo, niin. Nähdään. Nähdäänpä. Semmosia sieltä aina hyökkäillä. Tää kohta lähtee salille tuos ja... Pottukoiran näet joka päivä uimahallin salilla. Joka päivä. Katsotaanpas tuossa muutamia nesteitä mulle tuli. Siinä on Finvapäin ry 4. Sitten on Halon kaptaan Jackia. Sitten on Halon Tikijuise. Sitten on Cosmic Fog Surs. Surs. Tuon niminen neste. Semmosia ja... Sitten vielä on tuommoinen uusi tankki. Kangettekin Mini Pro Tank 2. Tuon näköinen tankki. Tähän pitää vaan olla nyt se adapteri. Tähän pitää olla sitten vaan se adapteri nyt, että sen sop tähän kiinni. Tilasi. Huvikseen otin tuommoisenkin tankin. Testattahan tämä kamerasysteemi vielä kerran, pysyykö se siellä. Kyllä se siellä pitäisi pysyä. Mulla on nyt naru siinä varmistamassa, jos se tipahtaa, niin se ei tipahda tielle, vaan se jää
jääb siihen roikkumaan. Tekevät tankilla tuossa ensin. Tankkoomassa vähän kiiseliä. Vähän kiiseliä tankkoomassa tankkiin. Kiihytettähän vähän, että pyssyykö se kamera sitten. Kyllä se pitäisi pysyä siellä, vaikka olisi vahtia vittu 200. Tästä teimme käännöksen Joukolan kadulle. Onko se Joukolan katu? No vittu, se on minun katu. Käännymme Potun kadulle. Joukolan kadulle. Menemme tästä. Ja sitten käännymme vasemmalle. Uimahallille. Näin. Takakamera. Takavinkkelistä. Lähdemme pois täältä uimahallilta. Treenit oli oikein kivat. Oikein mukavat treenit oli. Mukava hiki tuli pintaan ja hyvä olo. Nami, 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 nami. Tu suojatie. Ai, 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 kun on korkea suojatie. Ai pörkele, ja siellähän rasahti jo. Tämä se on just tuossa madalletussa aatossa, kun se rohissoo saman tien joku saatana. Vittu. Saatana. Kyllä se kamera pysyy siellä, perkele. Viimeisen peruutuksen pihaan. Noi, sitä ollaan pihassa. Se on vaan, että hölökyn kölökyn.